kilometriä menty. Perinteistä. Kyllä. Muistelukin sujuu. Ei tässä mitään. Voiko parempaa olla? Luonto kauneimmillaan kuurassa puut. 10 astetta pakkasta. Itsellä käytössä. Leveä. Tänään valmistettu latura. On tästä yksi hiihtäjä mennyt, aikaisemmin törmättiin tuossa ja moikattiin. Kyllä tänne 2 mahtuu. On kaunis. Ai ai. Ja menoksi. Nyt jos mä menen mukkelis tässä. Tuleepa videolla. Ei täällä tarvi mitään laskettelusuksia, kun menee vaan alamäki. Jaha, täältä mennään, tuolla on reikä. Täytyy vähän jarrutella. Oi. Noniin, sillä siinä käy. Hengissä ollaan. Ai, täytyy näköjään pestä. Vasta. Mukavaa.